Äkkiä sitä tuleekin suosittua. Oo, oh, toi on mukava. Niin. Mun pitää suosittua, mutta mä lupasin tuolla. Saatte ite ohjata sitä rantaa. Miltäs nyt tuntuu? Vähän jänskä. Tata. Oh. What is that? Huh? And? Yeah. When you... Vittu, tämä on kyllä hienoa. Ei saa. Ei vittu, nyt vähän pelottaa kyllä. No,